Morjesta. Ei ole yksi eikä kaksi kysymystä, mitä mulla on tuolta internetin välityksellä tullut, että jos on vähän heikompilaatuinen tukki, niin miten se nyt kannattaa sahata, että siitä tulisi edes jollakin lailla kunnollista sahatavaraa. En mä kyllä tiedä. Jos on huono tukki, niin kyllä täytyy olla aika vakiiri, että siitä tekee kunnollista sahatavaraa. Ei siinä auta painottaa pelissä eikä mitään. Kyllä ne vähän on semmosia polttopuita semmoiset. Tässäkin on semmoinen tukki. Joka suuntaan mutkaa ja vaikka mitä. Mutta ihan mielenkiinnosta, niin pistetään se tuohon sahapöydälle ja aukastaan ja katsotaan kuinka villiä askartelupuuta siitä saadaan aikaiseksi. Ruvetaan sahaamaan.
Tässä näitä lankkuja nyt sitten olisi siitä klempurasta tukista. Siinä on ihan mahdottoman mukava syykuvio ja on iso oksaa ja on poikaoksaa ja on kaiken maailman pikkuoksaa tossa noin ja sydän vaeltaa ja kyllä hienot lankut on. Tarkoitan siihen käyttöön, että meinaan tehdä näistä pöydän kanne. Nyt nää pistetään sillaan taapeliin, että nää ei sekoo muihin lankkuihin, nää pysyy yhdessä ja sit kun on siellä aikansa ollut, niin vähän suoristelen sivuja, tapitan yhteen ja ai että, kyllä tulee upea pöydän kansi. Mutta hei, tämmöisiin puukuviin taas tällä kertaa, ensi kerralla taas uudet puukujeet. Se on morjesta!